Joo, tässä taas. Nähtävästi Iran haluaa osoittaa sen, että se on edelleen mukana pelissä ja muita vastaava. Tässä on Iran on tehnyt hieman iskuja Pakistanin puolella, sanoen näitä eri terroristiryhmiä vastaan. Ja vastaavasti Pakistan palautti kohteliaisuuden ja ampui kuulemma terroristiryhmiä, jotka on sen alueella. Tässä on itse asiassa ihan normaali tilanne, mitä Lähi-idässä on sinänsä. Nämä monet maat rahoittaa, tukee ja jossain tapauksessa kouluttaa ihan suoraan erilaisia ryhmiä, jotka sitten menee tekee kiusaa näille naapurimaille sinänsä. Tai kiusanteolla tarkoitan yleensä terrori-iskuja ja karmeita asia. Intia sai kokea sen, kun ne yhdet, oliko se siinä pääkaupungissa, yhdet aseryhmiehet rupesivat ammuskelemaan siviilejä ja polttamaan paikkoja ja tekemään muita vähän karmeimpia asioita naisille ja lapsille sinänsä. Mutta tämä on Lähi-idässä tietyllä tavalla normaalia tässä, että tiettyjä ryhmiä tuetaan ja sitten lähetetään ne kiusaamaan niin kuin naapureita tai kilpailijoita sinänsä. Ja joskus se nähtävästi tässä nyt Iran päätti vähän, että sillä on nyt tällainen itsensä osoittamismeininki, että hei, me ollaan edelleen mukana. Jotkut sanoivat, että oli sitä ISISin terrori-iskusta kyse tai jostain muusta sinänsä vastaus siihen sinänsä. Pakistan tietenkin palautti palvelukseen ja ammuskellaan vähän aikaa toisia diplomaatteja, kutsutaan takaisin, kutsutaan kuultavaksi ja niin päin pois sinänsä. Voisi sanoa, että tämä on vähän niin kuin tietyllä tavalla tällainen keskustelu. Hei kuule, voisitko vähän vähentää näiden terroristiryhmien rahoitusta, joita sä lähetät meidän kimppuun? Tämä on tällainen niin kuin keskustelu tällä aseilla sinänsä ja pyyntöjä. Eli tietyllä tavalla ei saisi mitenkään ylireagoida. Onhan tässä tietysti kohtalaisen vakava juttu, mutta mä en näe, että tämä ryhtyisi isommaksi sodaksi sinänsä. Tietysti voihan mä erehtyä, onhan asiantuntijat ollut väärässä ennenkin. Pakistanhan on etupäässä, sillä hän on melkoinen sotku, missä se on myös, niin kuin Irankin on, että siellä se väestö ei ole kovinkaan innostunut. Pakistania hallitsee etupäässä ne sotilaat epäsuorasti sinänsä, jota siviilihallinto ei ole saanut kuriin. Pakistan on armeija, jolla on maa. Tietyllä tavalla. Ongelma on vain sitä yrittää jossain määrin keskittyä Intiaan, jota se pitää päävihollisena, mutta Intia on ruvennut pitämään Pakistania sivuvihollisena ja päävastustaja on Intialle on se Kiina. Eli tämä on vähän sellainen sotku, missä ollaan tässä vaiheessa. Mutta tämän Iranin ja Pakistanin keskinäinen ammuskelu voidaan sanoa sellaiseksi niin kuin neuvotteluksi siinä, että hei, mitä jos vähän vähennetään näiden terroriryhmien käyttöä, mitä lähetämme toistemme kimppuun sinänsä, niin ehkä tämä nyt vähän siitä on rauhoittu sinänsä. Kummallekin se on myös sisäpoliittinen juttu ja niin päin pois sinänsä. Puretaan vähän paineita sinänsä, mutta onhan tässä tietenkin mahdollisuus, että ne purkaa vähän liikaa paineita ja sitten pitäisi tehdä vähän jotain isompaa. Mutta onko kummallakaan resursseja ryhtyä avoimeen sotaan sinänsä pelkästään sen takia? Voisi sitä tietysti yrittää saada sisäiset ongelmat vähän kuriin sillä tavalla, kun keskitytään ulkoisiin. Mutta siinä vaiheessa ulkoiset ongelmat, ne pitää ainakin propagandassa voittaa. Jos sä häviät, on diktatuuri ja häviät sodan, niin sit sä oot pulassa. Silloin voi kaikki muut lähteä vähän kapinoivaan sinänsä. Mutta katsotaan nyt. Onpahan siinä vähän paineen purkua taas Lähi-idässä. Katsotaan, että tapahtuuko lisää sellaista. Luultavasti itse asiassa. Eli tavalliselle ihmiselle vähän karu tilanne siinä, että miten tämä etenee, mutta kai tämä on normaalia siellä Lähi-idän suunnalla. Tässä kaikki. Jatko.